Nyt lähtee. 300 metrin päässä tuolla on vartioasema. Sieltä on kuulunut laukauksia ja sinne ei saada enää yhteyttä. Käykää tarkistamassa, onko sillä vihollinen. Asemiin! Vihollista edessä! Jokainen toistaa! Laukaus! Laukaus! Etenee! Eetar tukee! Viheltää! Viheltää! Pajari ei jää makaamaan! Ei jää tulee makaamaan! Edetkää! Edetkää! Terve! Mä aloitin tän koko hullutuksen. Sinne vaan, pojat! Sinne vaan! Ei hitto, tuo kuulosti pahalta. Ääni meni. Ensimmäiset laukkaukset. Viholliset tykistö tuli laulaa! Pidetään! Tämmöstä kun oli tuo pelaaminen. Syöksyä eteenpäin! Ammu! Se ei oo tajuista! Reisut kotia! Se on sakissa! Revähtikö munat? Tois revähtää. Näin Rovaniemen softauspaikalla talviaikaa. Joo. Ja kaikki on vielä selvin päin. Ei yhtään juotu, ei yhtään. Tää on vaan normi Rovaniemi meininki. Ei, minä aloitin tämän hullutuksessa, niin nyt ne on kaikki tuolla rämpii kinoksessa. Voi Jeesus. Potkii puita. Keksitäänkö vielä paluumatkalla jotakin hauskaa? Pojat, vihollistankki, perääntykää, perääntykää! Savoli, peräänny! Ois huutanut panssarivaara. Panssarivaara! Tarkka ampuja osuu jalakaan! Ville asu, Ville asu! Perääntykää! Kaikki juoskaa tänne yhtä nopeasti kun menitte sinne! Eli hito hitää. Tulee takaisin omat ampumaan toisinpäin. Täkkä, täkkä! Omat ampuu maahan! Ei sinne saatana ihminen voi mennä! Pois mun tieltä mennä! Pelastakaa! Tätä taavute painaa pois! Kuka hullu sinne jäi? Joo. Kuntoon perseestä joka jätkä. Ja sulla oli mun naako niinkö? Joo. Sepö. Siellä on vielä 2 ukkoa eteen, kun ei kuule mitä niille sanotaan. Perääntykää! Ei ne suostu perääntymään. No niin, mitä meillä on sanottava Rovaniemen perusmeiningistä? Pajari. Älkää tulko tänne, täällä on sekopättä meininkiä. Tai siis tullaan sanotaan. Tankki se on mies, sitä mies sanoo. Puhele livahtaa! Liikukaa! Mihin se Samuli jäi? Loikkasi! Se on mennyt! Mulla pitää mennä pelastamaan! Kaikki siellä hakemaan se! Se on mennyttä miestä! Lähetäänkö raahatkaa se tänne? Ville, sulla on perseessä reikä vissiin. Joo! Niinhän meillä kaikista. Villellä on ylimääräinen. Tämä on perus Rovaniemen meininkiä. Tervetuloa käymään täällä softaamassa joka sunnuntai ja kesäisin, jopa keskiviikkoisin. Eikö torstaisin? No anteeksi, en tiennyt, en ole lukenut vähän mitä on juttua, mitä siellä on keskusteltu. Mutta no niin, tervetulemassa. Savole! Peräänny! Ai joo. Ei perkele, kun pelittämisellä täällä kuoli. Vähänkö on se Vietkö koko ajan semmoisen kuveen? Vois. Kato, tuolla on 2 jatkaa sarjassa. Lähetäänkö me kotiin? Muuta teemme tällä Me simuloidaan. Ei tässä mitään näydyä lisää. Ois muuten pikkusen hauska. Jumala. Juokse Savole! Tonne ja puolet tänne.
Paljon hauskaa. Olisi täytyy laittaa tuo hihat kiinni. Pojat. Niin. Otatteko ensi kerran kun hyvä sää, niin tonne noin sotimaan? Joo, Paljon hauskempaa kuin sotia tuossa Romuläjässä. No, Rovaniemen softauspaikka. Täynnä lunta. Vittu mikä Fleda on ihan lumes. Tämä on meidän Edwardsin suuri ja kaunis Fleda. Siellä he perääntyvät nämä meidän urheat miehet. Äkkää. Mieltä! Pois sieltä. Vetäkää körkkö pois sieltä! Körkäle kaakauta! Lääkinen mies! Kaakauta körkäle! Nyt mansikka kaakauta tänne! Mansikka kaakauta! Ei äs mehua! Hakekaa Samolle! Vittu! Se ei suostu tulevaan tänne. Noniin, tulee se. Tuoja asemassa. Mitä Samuli sinulla on sanottavaa Rovaniemen softausmeiningeistä? Mitä sanottavaa? Lunta aseessa. Oh my god! Niin mahtavaa. No niin, tervetuloa.